Täällä herää kaunina aura. Ei jalas ottaa kuvaa, no ota sitten kuvaa. Tässä nyt jotain verta. Ei tässä varmaan muuten olisi mitään ihmeellistä, mutta täällä on joku ehkä viisastetta pakkasta ja istutaan touhu. No, mitä sä haluaisit kuvata? No eiköhän tää kuva kerro kaikille. Minkästä? No mikä fiilis? No, kyllä varmaan tästä herään vielä. Tällä niin kuin ensimmäisen yhteisen yön jälkeen. Tosi hyvä.